Vaasa on elinvoimainen merikaupunki, joka tarjoaa jokaiselle jotakin. Yhdessä me teemme Vaasasta meidän Vaasan, jossa jokainen saa vaikuttaa ja olla mukana. Vaasan alueella yhteisöstä ja yhdessä tekemisestä pitävät huolta 10 sosiaali- ja terveysalan yhdistykset. Välittävät ihmiset tarjoavat asiantuntijatietoa ja vertaistukea sekä lämpimiä kohtaamisia. Sateenvarjomme alla on jo mukana yli 60 yhdistystä ja yhteisömme kasvaa koko ajan. Sinäkin olet tervetullut alueen yhdistystoimintaan, sillä yhdessä me luomme meidän Vaasan. Olemme lähelläsi, vain muutaman askeleen päässä sinusta. Meidät löydät osoitteesta Korsholman puistikko 44 Vaasan keskustan lähettyviltä. Täällä on tilaa meille kaikille. Tule rohkeasti mukaan!